No niin, kiitos Julia. Sieltä tuli monenlaisia kysymyksiä ja voi olla, että osin vastailitkin tuossa esityksessä jo, mutta käydään näitä nyt tässä vielä läpi. Kertaus on varmaankin opintojen äiti tässäkin asiassa. Otetaan vaikka täältä, täällä oli tämmöisiä vähän niin kuin rikostutkintaan ja siihen kohtaan liittyviä kysymyksiä, niin yksi kysymys oli tämmöinen, että missä määrin sitä asiaa voi sitten jollakin tavalla lapsen kanssa käsitellä tai puhua, jos niin kuin tiedetään, että on tulossa rikostutkinta. On vaikea kysymys. Riippuu tietysti vähän, että minkä ikäinen lapsi on kyseessä. Jos tiedetään, että lapsi on menossa vaikka niin kuin poliisin kuultavaksi tai oikeuspsykologian yksikköön haastateltavaksi, niin on hyvä, jos ei ainakaan itse esitä niin kuin hirveästi kysymyksiä siitä, mutta toki voi aina kuunnella lasta ja sanoa niin, että mä oon ymmärtänyt, että sä meet tämmöiseen paikkaan puhumaan tästä. Että se on ihan hyvä, että sit kerrot vaan siellä sitä, mitä sulle on tapahtunut. Sen sijaan sen jälkeen, kun lasta on kuultu, niin tavallaan se rikosprosessi on hänen osaltaan ohi. Et vaikka oikeudenkäynti tulee sitten valitettavasti, kuten Taina mainitsi, ehkä vuosien jälkeen, niin se lapsen kuuleminen on sit tavallaan hänelle kuitenkin yleensä se päätepiste, jolloin ei ole haittaa enää. Et jos lapsi silloin haluaa vaikka päiväkodin työntekijälle tai opettajalle tai jollekin muulle luottoaikuiselle kertoa siitä, niin siitä vaan kuuntelemaan ja kysymään, millainen kokemus se oli ja siitä niin kuin ei ole tietenkään haittaa. Et ei, toisaalta mä en haluaisi, että lapsille läheiset aikuiset alkaisi liikaa varoa sitä, että miten he tukee lasta, jos lapsi hakee turvaa ja tukea. Aivan. No, sitten tuli tämmöinen kysymys vähän liittyen siihen myös, että missä vaiheessa lapselle sitten voi kertoa, että aikuinen on toiminut lasta kohtaan väärin. No, tässä ehkä olisi hyvä olla niin kuin jutella poliisin tai oikkarin kanssa, että riippuen missä lasta on kuultu. Et kunhan se juttu on loppuun käsitelty, sit mun mielestä voi tostakin ihan konsultoida, että miten ne näkee sen tilanteen. Joskushan on se tilanne, että nämä epäilyt ei vahvistu ja joskus valitettavasti ne jää jopa epäselviksi, jolloin voi olla hyvin vaikea sit työntekijänä tietää, että miten tässä toimii, niin mä ehkä konsultoisin siinäkin. Mutta jos nyt on tullut selväksi, että lasta on pahoinpidelty vaikka, niin kyllä mä silloin näkisin, että siinä määrin kun lapsi itse nostaa sen esille, niin voi toki sen sanoa. Mutta ehkä se päiväkoti ja koulu, ne ei ole ehkä ne paikat, joissa kävisin sitä tavallaan oma-aloitteisesti, ei ollenkaan tarvitse tai ehkä edes pidä käydä sitä jälkipuintia, vaan me ajatellaan vahvasti, että lapsille on hyvä, jos se kouluarki tai muu arki pysyy mahdollisimman ennallaan ja kyllä näille lapsille pyritään järjestämään hoitoa ja muita interventioita. No, sitten ehkä tämmöistä vähän yleisempää vielä lapsen kohtaamisesta, varmaan tuossa sun esityksessä näitä jo tuli, mutta tämmöisiä ehkä spesifejä tilanteita, että jos lapsen käytöksessä vaikka on huolestuttavia piirteitä, vaikka on säikyn olonen tai säikähtää jotakin nopeaa käden liikettä, mutta tavallaan tämän konkreettisempaa esitystä siitä ei ole, että lapselle olisi jotain vaikka väkivaltaa tapahtunut, niin miten tämmöisessä tilanteessa voi sitten toimia lapsen kanssa? No, toi on kans hirveän vaikea kysymys, että jos toki sellaisen lapsen kanssa olisi hyvä, just kun pystyisi olemaan mahdollisimman paljon kuulolla, että mitä kuuluu ja millaista on, mutta voihan siis lapset olla säikkyjä, vaikka ei mitään olisi, ehkä ihan vain sen takia, että jos kotona olevat vanhemmat on hyvin rauhallisia tyyliltään ja sitten päiväkodissa on enemmän melua ja kovaäänisempiä ihmisiä, niin se on niin, se voi riippua niin monesta asiasta. Mutta toki jos esimerkiksi päiväkodissa muodostuu niin kuin pitkään jatkunut huoli siitä, että lapsi todella pelkää muita, niin kyllä ilman muuta konsultoida ja varmaan voi ilmoittaa, mitä ajattelet lastensuojelulle ja keskustella heidän kanssa siitä, että pitäisikö arvioida sitten sieltä se tilanne. Että hyvin matalalla kynnyksellä näitä tilanteita kuitenkin, mutta saat mua asiantuntevampi sitten lastensuojelun näkökulmasta puhumaan. Joo, mutta näin ajattelen kyllä kans, että muistetaan se lastensuojelu tässä myös, että vaikka ei olisikaan rikosasiasta kyse, niin ilman muuta aina jos huoli lapsesta on, niin silloin se ilmoitusvelvollisuuskin heillä, joilla se on, niin täyttyy kyllä semmoisissa tilanteissa. Ja tänne just tulikin yksi kysymys, että mihin ilmoittaa, jos lapsen kotona ei huolehdita vaikka peleissä ja TV:ssä ikärajoista, tai että jos lapsi vaikuttaa pelokkaalta ja aikuisten ohjelmat sitten näkyy niissä lasten leikeissä ja puheissa, niin eikö tämä nyt ole sitten se lastensuojeluilmoituksen paikka, ja sitten jos alkaa
saattaa ilmetä siinä työskentelyssä jotakin muutakin sitten, että olisi ehkä kenties poliisitutkinnankin paikka, niin sitten otetaan se yhteys sinne, myös sinne poliisiin. Joo, ilman muuta. No sitten tuli konkreettisia kysymyksiä tähän tallentamiseen liittyen, eli mikä tapa sitten olisi, jos lapsi alkaa kertoa jotakin ja miettii sitä, että saisinko tämän nyt tallennettua, niin voiko vaikka omaan puhelimeen sen tallentaa ja kirjata sen ja poistaa sen sitten, ja voiko nauhoittaa ilman suostumusta, jos on epäilyväkivallasta? No nyt täytyy kysyä poliisilta, että poliisin iäkkää, että voi. Semmoista keskustelua, jossa itse on osallisena, saa nauhoittaa, ja toki on kohteliasta kysyä, sanoa lapselle, että jos sopiiko sulle, jos mä otan nyt puhelimeen, kun me puhutaan tässä, niin mä muistan varmasti. Mutta se on siis laillista. No hyvä, mä en kehota mihinkään laittomuuksiin täällä. Se oli hyvä uutinen. Ja me ollaan pohdittu paljon lastensuojelun työntekijöiden kanssa sitä, että olisi ihan hirvittävän hyvä, jos lastensuojelussakin pystyttäisiin tallentamaan lasten kanssa käytyjä keskusteluja. Ja siinä täytyy varmaan sit miettiä taas näitä juridisia kysymyksiä, että pitääkö siinä sitten olla vanhempien lupa vaiko ei, mutta yleisesti ottaen, jos se vaan onnistuu, niin se olisi hyvä. Ja anteeksi, sen mä nyt sanon vielä, kun pitkään on kouluttanut ihmisiä kuulemaan lapsia, niin mikään ei paljasta niin hyvin sitä omaa tapaa esittää kysymyksiä kuin se, kun kuulee oman haastatteluunsa tai tapansa esittää kysymyksiä. Että me ollaan usein sokeita ja kuuroja sille omalle toiminnalle ennen kuin se on siinä konkreettisesti esillä tai edessämme. Aivan totta, kyllä. No sitten tämmöinen kysymys vielä, haettiin varmaan vähän varmistusta omalle ajattelulle, että jos vaikka nuori on kertonutkin jotain väkivaltaa viittaavaa, mutta sitten jotenkin ei haluakaan kertoa siitä enempää, niin voihan tätä kunnioittaa, tätä nuoren toivetta, mitä tämmöisessä tilanteessa pitää tai voi tehdä? Ei, nyt jos on vakavaa, jos on pahoinpitelyepäily, niin ei voi valitettavasti kunnioittaa. Et jos on alle 18-vuotias, eikä ole kyseessä mistään, mikään lievä, siis jos on lievä, niin silloin tässä voi konsultoida tietysti tämmöisessä tapauksessa. Mutta jos on vähänkään vakavampaa, niin ei voi kunnioittaa. Ja silloin kyllä me ajatellaan, että on tietysti hyvä rehellisesti sanoa sille nuorelle, että nyt on sellainen tilanne, että mun on niin kuin pakko tehdä tästä ilmoitus. Tosin ehkä sillä ei ole palava kiire, jos se nuori on alkanut, niin kuin, jos hän pystyy siitä nyt kertomaan, että ehkä sitä voi yrittää työstää nuoren kanssa, että jos me yhdessä tehtäisiin tästä ilmoitus, että se olisi ehkä tietysti parempi asia, jos sen nuoren saa myös ikään kuin hyväksymään tai jotenkin haluamaan sitä. Eikö näin, että sitten kuitenkin siinä rikostutkintavaiheessahan niin ei tarvitse kertoa, jos ei halua, että näin varmistan täältä. Joo. Katson sen takia tänne suuntaan enkä kameraan, koska poliisi on siellä niin että tavallaan siinä vaiheessa toki sitten jokainen tekee sen oman valinnan. Näin on, ja sitä voi tietysti sanoa nuorellekin, että mun on, kun lasten ja nuorten kanssa teen töitä, niin mun on pakko kertoa tästä poliisille, ja varmaan sinua kuullaan siellä, mutta sä voit sit itse valita, että kerrotko ja mitä kerrot, vaiko et. Poliisi näyttää peukkua. Osataan näköjään antaa oikeanlaisia ohjeita. Sitten tämmöinen kysymys, Julia, mitä ajattelet, että jos perhe tulee turvakotiin, niin voiko siellä lapselta kysyä, että onko joku satuttanut sinua? No mieluummin kysyisin muulla tavoin kuin suoraan, onko sua satutettu. Eli mitä hänelle kuuluu ja onko asioita, jotka huolestuttaa ja millainen. Kyllähän siis se, mitä usein tehdään niiden perheiden kohdalla, joissa on tällaisia epämääräisiä huolia, on vähän sama kuin mitä lastensuojeluviranomaiset tekee, että kysyy, että jos tekee jotain luvatonta kotona, niin, tai äiti vihastuu jostakin, niin miten äiti silloin toimii. Ja tässä tulee herkästi tietysti sitten esille, jos on tällaista kuritusväkivaltaa. Sitten jos joku on nähnyt lapseen kohdistuvaa väkivaltaa, niin silloin voi ehkä suoremmin kysyä. Et nämä on aina näitä, että jos nyt on, tai jos meillä on, jos lapsi on, jos on äänitetty, tai lapsi vaikka kirjoittanut tekstiviesin, jossa hän itse kirjoittaa, että isä lyö mua joka ilta, niin silloin voi ilman muuta sanoa, että niin, sä oot kirjoittanut tämmöisen viestin, että isä lyö sua joka ilta, että kerro mistä on kyse. Mutta anteeksi, hyvin avoimesti sekin, että kerro mistä on kyse, koska jotkut lapset toteaa sitten, että no mä olin vähän suutuspäissä, niin mä väitin tätä, mutta ei se pitänytkään paikkaansa. Että voi olla vielä, että se muuttuu se kertomus syystä tai toisesta. Hyvä, kiitoksia Julia. Tässä tuli suurin piirtein ne kysymykset, mitä tuolta
poimin, ja jos jotain jäi välistä, niin käydään niitä sitten vielä myöhemmin läpi, mutta kiitoksia.